Joko kuvaus alkaa? No niin, ja otos 2, Olli ja Antti, elämää juoksuhaudoissa. 9. helmikuuta 2009. Taistoihin tiemme kun toi, missä luotien laulu vain soi. Emme tienneet kun läksimme silloin, kuka joskus palata voi. Elo tää juoksuhaudoissa on, meille käskynä vain kohtalo. Ja kenties matkamme määrä sodan keskeisen kadota on. Kun saapuu yö kentille taistojen, on hiljaisuus yllä juoksuhautojen. Jo painuu päät sotilain uupuvain. Huopissaan miehet nyt saa rauhassa hetken uinahtaa. Päivä kun yöks vaihtui jo, tuli levoksi pientuokio. Ovat unet vaipuneet kaikki, missä lämpön suonuotio. Minä sinua vain muistelen, näin koskellas viel kyynelen. Jos taiston kentälle jäisin, sinun kuvasi on viimeinen. Mies yksin vain valveillaan muistelee ja aatokset kauas kotiin harhailee. Nyt varmaankin äiti siellä loviel huokaillen ja rukoillen puolestaan rakkaan lapsoseen. Kiitos paljon.